Nyt me lähdetään täältä Hotlanta. Meillä on checkout. Sitten me mennään ehkä kävelee tonne jonnekin puistoihin. Meillä on joku 4 tuntia tässä aikaa, niin sitten käydään syömässä, et ei sen ihmeempiä. Tjuulitsku. Aamukaffetta. Vaikka me käytiin Ampalallakin, mutta otettiin matkaan mukaan jääkahvit. Niin Palava pitäisi ottaa vasemmalla. Kyllä se jotain on. Ohkaisesti näkyy. Palava Hills. Perhaps. En tiedä, onko se niinku toi. Tuossa oli kartassa, näkyykö tuolla? Tämmönen kumpu. Ihan haalea. Titaniumi. Sulle ehkä maistuu vähän semmonen keksipohja tuolla. Mulla ihan se jälki. Tuolla on Palava Hills. Ehkä. Vahva ehkä. Iso ehkä. Like this big. So, matkauppaamme Aline tänään osoittaa maisemia. Where to? Hei. Iso ehkä. Jossain. How iso ehkä? Nice. Ja sulla on ehkä häät. Näin isolle. Tuolla. Missä eilen meidän korvat räjäytettiin. Kaipa se on. Se tulee tuolta. Teet se. En uskalla maistaa. Yes. Juna. Nyt on hieno. No niin, Viinissä ollaan. Office. Täällä on sentään englanniksi heti jotenkin euroalueella ja myöskin pulla ja kahvi oli äsken 6 € tuossa kahviossa, joten ja nyt on heti myöskin suuria, vallan suuria. Ja tuo rautatiehen, että jos tulee joskus junalla tänne, niin heti tuossa on tuo yksi Schloss-linna tuossa niin vieressä. Mutta meillä on tämmönen pari kilsaa tuohon meidän majoitukselle, melkein suoraan katua. Tässä meidän Viennan huone. Kunnon telekku. Enempää materiaalia ei tältä alkuillalta ole, koska me valmistauduttiin viimeiseen iltaan tällä matkalla. Ekaksi me käytiin syömässä ravintolassa, syötiin wienerschnitzeliä, oli aika kallista noiden tsekkihintojen jälkeen. Sitten mentiin toiseen paikkaan jatkaa ja otettiin viinipulla siellä aloitteluksi.
Olin etukäteen katsonut näitä juhlapaikkoja, jotta tiedetään heti, että mihin mennä, ja tää U4 vaikutti superhyvältä. Toi oli tosi iso paikka, paljon eri ikäisiä ihmisiä, ja kansainvälistä musiikkia oli tosi hyvä menomesta. Voin suositella. Mentiin sinne 19, silloin kun se aukesi, ja eka tunti oli happy houria, niin me maisteltiin niitä juomia, kun ne oli erilaisia, mihin me ollaan totuttu. Sitten me tanssittiin paljon, ja nautittiin vaan siitä menosta ja meidän viimeisestä illasta tuolla matkalla. Nämä kuvat on just otettu Beyoncén All the Single Ladies -biisin jälkeen, jonka tahtiin mä olin tanssinut. Sitten me mentiin yhdessä tanssimaan. Hetken tanssimisen jälkeen hän kaivoi puhelimen ja näytti mulle Malmin korupajan ilmoituksen saapuneesta tuotteesta ja kertoi, että mua odottaa kotona yllätys. Hän kertoi, että tämän piti saapua jo ennen matkaa, mutta ei ollut ehtinyt. Ja mä mietin siinä kohtaa muutaman sekuntia, että mitä mua kotona voi odottaa. Ja sitten mä sen tajusin. Siinähän sitten kyyneliltä ei voitu enää välttyä. Ja musiikki pauhaa täysillä. Se on siis aivan absurdi tilanne, mikä niin kuin on iänkaikkisesti aina mun muistoissa. Ja hän kertoo siinä kohtaa, että tää on meidän kihlajaismatka. Susta tuli huono Disney-pelissä. Ennen kuin jatketaan tätä reissuvideoa pidemmälle, niin haluan kertoa teille story timein tästä kirkon etualalta olevalta kivetykseltä. Eli me oltiin tultu tänne päivän retkelle lähijunalla ja noustiin ihan tämän kirkon etuasemalta sitten pois. Meillä oli aikamoinen krapula jäänyt siltä edelliseltä illalta, koska me oltiin niin myöhään siellä kämpillä. Se oli se happy hour, sieltä tuli tanssittua, musiikki oli kovalla ja se baarimikko pyysi meitä siirtymään joku 3 kertaa eri paikkaan, kun me oltiin aina jonkun tiellä siinä keskustelemassa ja käymässä tätä juttua niin kuin läpi. Niin, me sitten siinä pikkukrapulassa istahdettiin tässä kuvassa näkyvälle kivetykselle tällä lätäkön edessä ja katteltiin siinä sitä kirkkoa ja käytiin läpi tätä illan tapahtumakulkua ja kaikkia asioita ja niin tarkennettiin yksityiskohtia ja vähän niin kuin yleisesti puhuttiin tulevaisuudesta. Ja mä myös kysyin häneltä, että mä 2 vuotta sitten olin kysynyt, että mitä jos mä suoritan tämän kihlauksen joskus, niin mitä mieltä hän olisi siitä. Silloin oli vastaus ehdoton ei ja jopa ei välttämättä koskaan halua kihloihin tai naimisiin. Niin ihmettelin, että miten 2 vuoden takaa oli tämä niin kuin mielipide muuttunut sitten. Niin sain niinkin yksinkertaisen vastauksen. Niin, siitähän on jo 2 vuotta. Siinä sitten ihan sydän suli. Jatkettiin sitten matkaa siitä yhdessä kävellen. Raha haisee. Money. Ostettiin suklaata. Totta kai. Tuossa on suklaakauppa ja tuliaisia ja... Täältä vasemmalla pieni kuin... Voi pieni baby! Onko? Ainakin näyttää se. Tästä näette funkistyylisen uuden 2000-luvun linnan, Very funky. joka on minun kotini. Tervetuloa. Tämmösen katon mä voisin kyllä ottaa. On hieno. Ja sitten siellä on kultaiset tikkaat jossain. Vähän huonosti näkyy. Siellä se peura menee ajovaloissa ihan eksyneen. Almost finished boy.
Sulla on taas tää dokumentti. Yök, mikä olet? Mä en suostele, onko toi sen suu, mutta se onkin vaan täytetty. Having fun? Joo, hyvin. Niin sit täältä tulee kaikkia kissakalaa ja sampeja ja mitä siellä. Sampaa! Joo, mä en tiedä, onko siitä toita. Aha. Kaveri on kalakaveri. Just toi Amazon. Aika hieno. Minusta on hyvä. Tää on ihan vaan kahvio. Friend. Hei, tässä me ollaan vähän niinku samiksi. Cheese! Siinä niin tanssit. En mä enää päässyt. I wanna try. Oot. Toinen kääntäs. Mä jossain näin. Näin. Eipäs juokse. Näin. Ai jaa. Jossain menee semmoinen. Niinkö? Se oli jossain kylläkin semmoinen, että jos sulla on mekko päällä. Niin. Atsu. Ai. Sitten mä ylämäkeen. Joo. Duo. En tiedä, jos vaan ollaan tässä. Nyt peitetään vaan. Niin. Kato, nyt ollaan siinä. Niin. Lähtöpäivä. Peace. Peace. Lähdetään illalla kohti kotia ja sitten mökkeilee. Loma on ohi. Heti tulee tappo loppuun. Syödään unipaita. Oli hyvä. Hän kyntää itselleen tien. Mä kävelen tähän ruusapuutarhalle katsomaan millainen se on, niin ei tarvii laukkujen kanssa tulla. No, ruusupuskia.
oli Ullin auto. Ja vasemmalta ohi. Vasemmalta ohi. Kuninkaallinen. Joo. Kattele tälle, sillä ne menee. Niin. Vaikka se nyt Elisabeth? Niin se joka tunnilla eri tyyppi. Here on the right side is the wedding fountain, the fountain of marriage. No niin. Mikä lähti? Fountain of Marriage. Marriage! Oh. Joo, näkee seurataan ne tempo-kylttejä. Ai niin, tosta me tultiin ali. Unohtu käydä lukemassa noi loppuroomalaistekstit tosta. Ai niin, nyt mennään tuota ali. Käydään etupihalla. Ehditään just käymään niinku etupihalla takaisin. Onkohan nääkin sitten jotain vähän niinku Rooma-kopioita? Tai siis roomalaisen ajan? En tiedä yhtään. Ja kuinka vanhoja nää on? Viileät. Ja. Mm. Hymyöpyllyy niinkö? Meni ohi. Tyyö sinappia. Hyvää makkaraa on. Ai niin joo, ja me ollaan menossa Katjunalle. Se lähtee jostain tuolta ostoskeskuksen alta tavallaan. Ehkä. Me pitää vähän selittää sitä. Ja sitten mennään kentälle. Ja kotiin. Että ajelu oli kiva. Oli hyvä. Hyvä metbussi. Hyvin kuljettu. Ja nyt sä syöt sitä. Ai tossa on tuo rautatie. Niin näytti semmoset viralliset tyypit. Kyllä se oli liivit. Tää olisi nyt hyvä siivottu tästä. Voit sen takia tossa onkin noin paljon paskaa, kun porukkaa on käynyt täällä oleskelemaan. Mitä tää on puhasta jo? Tuli koko ajan virtaileksi. Paitsi toi ihan kokonaan.
Jessille lisää ruokaa. Oho, on vai? Jep. Moro! Kiitti! Olipas kiva tulla Suomea. 20 €.